Ja sinun oli aikakin herätä. Missä minä olen? Kuka ihme sinä olet? Mitä tämä merkitsee? Älä hätäile. Isäntäni löysi sinut sen ja kävi kai sinua sääliksi. Mutta missä minä olen? Etkö sinä muista mitään? Me löysimme sinut rannalla. Sinä olit Shikokussa. Olit aika heikossa kunnossa. Olenko minä Shikokussa? Jestas, minä selvisin! Kiitos, että pelastitte minut. Olisin kiitollisempi, jos pääsisin tästä ketjusta. Mihin sinulla on niin kiire? Kerro vanhalle ja viisaalle koiralle ongelmasi. Ehkä minä voin auttaa sinua.